Kiitos Maria, että tulit haastatteluun kertomaan poikasi tarinan meille. Kiitos, että annatte siihen mahdollisuuden. Sun poika Sami kuoli melkein tasan kuukausi koronarokotteen ottamisen jälkeen, niin kerrotko, mitä hänelle tapahtui? Sami otti koronarokotteen 3. päivä toukokuuta tänä vuonna ja 4. kesäkuuta perjantai-iltana hän vietti normaalia perjantai-iltaa kotonaan avovaimonsa kanssa pelaillen hänelle rakasta tietokonepeliä. Samille tuli paha olo illalla 10 aikoihin. Hän meni kylpyhuoneeseen ripuloimaan. Hyvin pian, muutama minuutti sen jälkeen, hänelle tuli hengenahdistuksia ja hän meni tajuttomaksi. Hänen avovaimonsa soitti ensiavun paikalle, joka saapui nopeasti. Totesi, että Samilla ei ole pulssia, Sami ei hengitä eikä hänellä ole elintoimintoja. Samia elvytettiin reilu puoli tuntia tuloksetta ja Sami julistettiin kuolleeksi perjantai-iltana 4.6. 16 yli 11. Oliko hän tätä ennen täysin terve? Sami oli ihan perusterve nuori mies. Hänellä ei ollut mitään sydän- eikä verisuonisairauksia. Hänellä ei ollut mitään sukurasitteita. Hän oli lievästi ylipainoinen. Ja hänellä oli ruusu jalassa, jota oli 1.3. alettu hoitaa. Mutta ruusuun eikä ylipainoon ei kuole. Oliko hän minkä ikäinen? Sami oli juuri toukokuussa täyttänyt 32 vuotta. Sami oli todellakin elämänsä alussa. Hän oli juuri mennyt kihloihin. Hän on 10 vuotta ollut yhdessä avovaimonsa kanssa. He olivat nyt päättäneet virallistaa suhteensa. Olivat puhuneet perheen perustamisesta. Sami oli hyvin lapsirakas. Ja se näkyi muun muassa jo pienestä pitäen. Hän hoivasi nuorempia siskojaan, kuin piti heitä kuin kukkaa kämmenellä. Hän oli todella upea ja mahtava isoveli, suojeleva ja rakastava. Hän ei saanut koskaan mahdollisuutta omiin lapsiin. Hänen siskonsa lapset eivät saaneet mahdollisuutta siihen, että heillä olisi maailman ihanin eno. Se vetää hiljaiseksi. Ja olen täysin vakuuttunut siitä, että ilman Pfizerin rokotetta niin Sami olisi täällä tänä päivänä. Tehtiinkö hänelle ruumiinavaus? Samille tehtiin ruumiinavaus, koska hän kuoli kotona. Olemme alustavan ruumiinavausraportin saaneet ja Samin kuolin syy oli useita keuhkoveritulppia sekä laajentunut sydän. Virallinen ruumiinavausraportti tulee noin 3-6 kuukauden kuluttua kuolemasta. Tämä alustava tieto on tullut minulle asiaa hoitavalta poliisitaholta. Oliko Samilla laaja ystäväporukka tai työyhteisö, ketkä jäivät häntä kaipaamaan? Sami oli hyvin pidetty, hänellä oli erittäin paljon ystäviä ja hän oli erittäin pidetty ja arvostettu työntekijä. Hän oli ensimmäisessä työpaikassaan, johon hän 2008 kauppaoppilaitoksesta valmistuttuaan meni. Samin mukana meni paljon tietotaitoa ja he ovat todella suruissaan ja ikävissään siitä, että heillä ei ole enää Samia. Sami oli myös erittäin pidetty tietokonepelipiirissään, koska hän pelasi WoWia ja hän on pelannut sitä monta kymmentä vuotta. Hän oli mahtava persoona ja johtava henkilö omassa pelikillassaan. Häntä jäivät kaipaamaan myös useat pelikaverit. Sami aina ilmoitti pelikavereilleen, jos hän on estynyt pelaamasta, jos hän lähtee matkalle tai mökille tai kylään jonnekin vierailulle niin, että hän ei ole tiettyyn aikaan koneen äärellä. Pelikaverit olivat olleet hyvin huolestuneita, koska Sami ei ollut koko viikonloppuna näkynyt
pelissä. Ja olivat sunnuntaina menneet Samin työpaikalle kysymään, onko Samille tapahtunut jotain. Mm. Ja olivat saaneet tämän ikävän uutisen tietoonsa. Mm. He ovat väläytelleet Samin siskolle, joka myös joskus aikanaan on kyseistä peliä pelannut ja nyt ollut näihin pelikavereihin yhteydessä, niin pelikaverit ovat väläytelleet Sannalle, että he aikovat pyytää, että Samista tehdään pysyvä hahmo sinne peliin. Hmm. Se oli se hieno kunnianosoitus. Se olisi aika kiva. Kyllä. Veritulpat ja sydämen ongelmat on mainittu koronarokotteen haitoissa ja myönnetty. Onko lääkärit kommentoineet tätä mitenkään tai yhdistäneet Samin kuolemaa tähän rokotteeseen? Samin kuolemasta uutisoi Länsiväylä nettilehdessään sekä juurikin tämän päivän, eli keskiviikon 21. heinäkuuta paperilehdessä. Ja sinne on haastateltu THL:n Hanna Nohynekkiä sekä Espoon kaupungin johtavaa ylilääkäriä Roope Leppästä. He sanovat, että yksittäistapauksissa rokotteen ja kuoleman välisen syy-seuraamissuhteen arviointi on haastavaa, eikä aina aukottomasti osoitettavissa. He puhuvat kummatkin rokotteiden puolesta, eivätkä missään kohtaa kommentoi, että näin olisi voinut käydä, että ihminen olisi voinut kuolla koronarokotteen seurauksena. Mm. Eikä Samia hoitanut henkilökunta tai ne lääkärit ole kommentoineet asiaa. Ei kukaan ole sieltä taholta ollut yhteydessä. Olemme Samin sisarusten kanssa pyytäneet potilaskertomuksia, koska Sami jo itse vielä eläessään oli alkanut tekemään vahinkoilmoitusta koskien nimenomaan sitä hänen ruusunsa hoitamista. Hänellä oli sanottu, että hänen ruusuaan ei ole hoidettu asianmukaisesti. Ja näistä potilaskertomuksista selviää todellakin se, että Sami oli perusterve nuori mies. Hänellä ei ollut mitään sukurasitteita eikä mitään sairauksia, ei mitään verisuoniin eikä sydämiin liittyviä ongelmia. Ja hänellä oli joka kerta työterveyslääkärin taholta kehoitettu ottamaan koronarokote. Se koronarokotekehoitus oli suurempi kuin itse asiassa se hoitotoimenpide, mikä olisi siihen ruusujalkaan pitänyt tehdä. Samin tapauksessa keskityttiin todellakin enemmän painottamaan Samille, että ota koronarokote. Samin ruusun hoito oli toissijainen asia, vaikka hän nimenomaisesti sitä varten aina lääkärissä kävi. Hänen potilaskertomuksistaan selviää hyvin se, että se koronarokotteen pakottaminen, tyrkyttäminen, tuputtaminen oli se numero yksi joka vastaanotolla, kuin se, että olisi pitänyt hoitaa sitä vaivaa, jonka takia hän sinne lääkäriin meni. Se kummastuttaa kovasti.